vasen 4, keskellä yli pidä, 50, vasen 2 miinus, 50, pikkunyppy 30 oikea 2 miinus, 20, pikkunyppy täys 40, yli oikea 3 miinus, ja vasen 3, 30, yli oikea 2, 50, yli oikea 3 miinus malta, ja vasen 2 miinus malta, ja vasen 2 miinus, 40, yli oikea 3, ja vasen 2, ja huomio oikea 4 miinus malta, sumppu, ja vasen 3, ja oikea 2, 30, yli oikea 2, ja nypylä vasen 3 miinus malta, ja oikea 4 miinus, vittu mä myöhässä, joo 2, vasen 5 pitkä, 40, oikea 4 keskellä yli, ja nypyltä vasen 2, 100, vasen 2 miinus, älä, ja oikea 3, 10, nyppy vasen laita sido, 61, nyppy ja oikea 3 malta, 30, vasen 3 miinus, pitkä, aukee, 60. Vittu kun täällä on liuka. On, oikea 3 miinus malta, ja vasen 3 miinus, 20, oikea 4 miinus, oikea 4 miinus, lopussa yli kirraa, 20, huomio, pikkunyppy 30, nyppy oikea 5, heti oikea 5, älä, ja vasen 4. Hetkinen, meet edellä. Joo, niin oli joo. Ja vasen 4, pitkä, 30, huomio, yli oikea 5, älä, ja vasen 5, ja yli oikea 4, 50, vasen 3, 20, huomio, nyppy sido oikea 4 miinus, 30, vasen 3 miinus, älä, yli oikea 3, 50, vasen 3, ja oikea 3 miinus, pirun pitkä, lopussa yli, 40, Oi vittu sentään! Saatanan kivi perkele. Nyt vaan ylös.